ystävänpäivä ja Ilostu Oy:n ja Telian yhdessä järjestämä senioreiden ystävänpäiväkahvitilaisuus. Luulen, että meidän kutsutut seniorit tykkää tästä tilaisuudesta. On saanut ottaa sinne mukaan noi omat mobiili- ja älylaitteet, niin me ollaan siellä telialaisten kanssa auttamassa senioreita näiden älylaitteiden ja mobiililaitteiden kanssa. Mä luulen, että meille tulee tosi mukava päivä. Tervetuloa mukaan. Joo. Mehän ollaan jo toisessa. Ei, se vielä on niin vanha puhelin. Nyt on uusi puhelin, mitä ollaan vähän katsottu, että miten se toimii. Me voidaankin tehdä nyt tästä näin. Mä painan tästä ja me vedetään se sulle tänne työpöydän alle. Eli nyt se on tuolla. Eli nyt kun tää on se sun perustakana ja sit sä menet tästä kuvasta, niin se löytyy täältä. Tää ei oo suinkaan mikään huoja nyt. Oi. Nähtävyyksiä tässä. Se oli jo. Tällä pelottaa.